8 rohkeaa miestä lähtee valloittamaan legendaarista Punssivuorta. Kaikki eivät tule tästä seikkailusta selviämään. Tämä on The Pummit Forever. Retkikunta on valmistautunut Pummivuoren huiputukseen monta viikkoa. Mukaan on mahdollista ottaa vain tavaroita, joille on oikeasti tarvetta. Aikatauluista on todella tärkeää pitää kiinni tällaisilla retkillä. Jaakko on myöhästynyt sovitusta lähtöajasta. Jaa, että mitä ihmettä? No sitä ihmettä, että jos vittu aikatauluja sovitaan, niin silloin ollaan mestoilla. Joo, Teams-palaveri Turengissa. Ok! Petteri, Toni ja Miso ovat tulleet perustamaan perusleirin ennen muuta retkikuntaa. Perusleirinä toimii erämaalaavu Käenpesä. Hyvä savunker. Viimein kaikki ovat saapuneet perusleiriin ja alkavat valmistautua seuraavana päivänä odottavaan Punssivuoren valloitukseen. Ennen vaarallista retkeä retkikunta päättää kohottaa yhteishenkeä pelaamalla vähän mölkkyä. Kakkonen omat! Kakkonen omat, selvä. Joo. Kympper rumanaama. Mikä oli? Ei oo huono. Oliks se hyvä? Se oli hyvä. Hyväksy. Oli hyvä. Petteri ja Toni on arvottu olemaan samassa joukkueessa. Heillä on yhteistä historiaa muissakin lajeissa joukkuetovereina olemisesta. Tätä 16. Älä irrota kyllä. 2 kertaa, 8 on siinä myös. Oi vittu. Älä irrota kyllä. Näkyy jo 3. Älä irrota kymppiä, oli ainoa ohje mitä mä annoin. Ai tuliko se 10 rulla? 10 riittää. Ai. Olisiko ohjeet ollut paremmin? On supilkussa, että ohjeet ollut paremmin. Ai ei kun se jäi tohon. Valmentajan vika. Nyt oli kyllä oikeesti taktinen kömmä. No. Eiköhän nähdä. Ei selvä, nyt ei nimenomaan selvi. Oho. Come on! Se meni kyllä Jimi nyt sumpiin. Se oli siinä epäselviä ohi. Ai jaa. Oliko se siinä? Oli. Jimi huono suori. Älä irra kymppiä. Vittu! Älä! Vitu Jimi! Toni ja Petteri analysoivat mölkkysuorituksia. Petterillä on painavaa sanottavaa muista retkikuntalaisista. Aivan uuden karheet saappaat. Tällään uuden karheet painavaa. Katsoin alas sen jälkeen saappaat omistanut. Mä oon ollut ekassa ja tokassa. Siis se sun, siellä pitäis, me ei olla siellä edes käynyt. Mitä Jimi, mitä tunnelmia mölkkytappio aiheutti? Mutta toisaalta, jos ei herätä aikaisin, niin no, dokaat sen. mitä luulet? Mutta niin. kyllä me vedettiin se sunnuntai kuitenkin. Vituttaa.
Aika rauhallisesti. Niin. Otako omaan piikkiin syttää? Niin, koska sun piti herätä aikaisin. Ei, mutta kun eihän noitten pitänyt herätä. Ei, mutta ne on sivistyneitä tyyppejä. Ota. Mutta ei ollut selvät, tiiäksä. Mä sanoin, että älä irrota kymppiä. Kuinka paljon reissu pitää olla sen juomisesta niin tavallaan? En mä tiennyt, että me ollaan jossain vitu. Kivat kentät ja niinkö... Noniin, mut huomenna otetaan uusiksi. Niin on. Huomenna on kannu. Ne luulee. Nää luulee osataan pelaajia. Joo. Ennen yöpuulle painumista retkikunta pelaa hieman korttia. Kirjurina toimii keskisuuren kaupungin talousjohtaja Pekka. Ole jos ei kuulu jotain, että täällä on selostusta. Mistä? No Simi selittää kyllä ihan vapaasti. Niin. Mutta voinko sä sitten selittää koko yö? Kyllä tässä on niinku oikeastaan nyt todella hämmentävää, että... Pekka on laskenut tikkipelin tuloksia yli tunnin. 1,5 tunnin jälkeen tulokset ovat valmiina. Kalle korjasi laskelmat seuraavana aamuna. Retkiaamu valkenee. Vielä ennen Punssivuorelle lähtöä retkikunta päättää hankkia evästä retkelle järjestämällä kalastuskilpailun. Kaloja koitetaan narrata eri paikoista. On sovittu, että kilpailun voittaa se, joka saa ensimmäisenä kalan. Pekka ja Petteri toivottavat toisilleen kalaonnea. Kun kuvaa kuitenkin katsotaan tarkemmin, huomataan, että siinä ojennetaan jäykkäpulloa. Petteri ilmoitti ennen kalastuskilpailua harjaavansa kilpailun niin sanotusti pystyyn. Hän onkin lähtenyt harjan kanssa kalaretkelle. Lopulta kalakilpailu päättyy siihen, että kukaan ei saa yhtään kalaa tunnin kalastuksen aikana. Jotta Punssivuorelle ei kuitenkaan tarvitsisi lähteä nälkäisenä, on Petteri luvannut grillata Misolle eineshampurilaisen. Miso arvostaa elettä. Juuri ennen lähtöä Punssivuorelle Jaakko on päättänyt luovuttaa. Muu retkikunta yrittää kannustaa häntä kerro kuitenkin porvarille, että hämään. porvarit hirtee. Pelle. Sano Jarille lämpimiä terveisiä. Pillu onne. Vaiha kengät ennen kuin menet Iittalasta muuten sai oikeesti ennen hyvin pesää. Ei ne päästä lantsareilla, saatana tuulikaappia pidemmälle. On tullut aika lähteä kohti Punssivuorta. Osa ryhmästä päättää jopa tutustua alueen karttaan. Niin sit se pitäis niinku, mä luulen, että toi on niinku se paikka, mistä pitäis päästä. Sen lenkin, niin sit pitää Tuolta. iskeä tonne rantaan. Uimalla yli. Retkikunta on kohdannut leveän ja syvän vesiesteen. He pohtivat, kuinka tästä selvitään. Kyllä mä voin uida selkää tuossa edestakaisin ja tuoda teidän kamat tuossa mahan päälle. Tiedätkö? Niin ne ei kastu. Jos te uitte alasti. Ja sit suoraan tosta rämpii tonne noiden pihoon. Voin mä uida selkää ja tällainen maha. Kamat on tossa. Mikä sulla siinä on siinä kädessä? Valkviin. Valkoviin. No mitä helvettiä? Lähtiin kiertää. Vaikka retkeen on valmistauduttu hyvin, ei vastoinkäymisiltä voida välttyä. Petterin nilkkaan on sattunut. En ole varma mikä diagnoosi oli nyt. Ei
pitäis nauraa, kun toista sattuu, mutta... Jumalauta. Topi on koulutukseltaan sairaanhoitaja. Hän on havainnut Petterin retkievät. Tänne sattuu, nyt sattuu. Sakkaronen lääkintä aamuun, eikö sä oo tavallaan Topia Tämä selviä, mutta nyt sattuu ihan vitusti. Oon mä konkaan. Voisiko Topi nauraa? Eiks pahat? Ei, meni. Siis, voi vittu. Nauraako täällä potilas vai lääkäri? Mä sanoin, että puliukkona ei kannata mettää. No kurkkupurkki on pystyssä sen. Mennään nyt. Punssivuorelle ei ole kulkua ilman vesistöylitystä. Ryhmä on löytänyt mielestään potentiaalisen ylityspaikan. Topi on valittu, pakotettu ensimmäiseksi Tää on nyt kyllä kovaa touhua. Musta ei ehkä otto. Sulla on Burt Reynolds pohkeessa. No joo, miksei oo. Kelläpä meistä nyt ei olis. Kyllä nyt tulee. Kohta se rupee madaltumaan. Kohta puree majava säkeistä. Nyt on miehillä isot reinit. On kyllä pyöräilijä indurainit. Poljettu muutakin kuin huoraa noilla jaloilla. Kato. Ai no Topi selvittää vesiesteen, joten muidenkin on ylitettävä vesistö tästä. Voi vittu. Ei, tää oli nyt kyllä takaisku. Kierrätäänkö tuolta? Ei vittu. Punssivuorita toisella puolella. Voi vittu. Pakko se on mennä kun vittu saatana, mutta... Mä en tykkää yhtään tuolla. Ei, tää on ihan perseestä oikeesti. Vitu oikee teräjorma. Pellet. Hyi vittu tää on kylmää. Vittu ja kyrpä otti jo tonne veteen. Ei sulla vittu polvekka kastuu. Saatana! Kaamaa ajaa voiton puolella, rauhassa. Petterikin pääsee kipeällä jalallaan vesistön yli. Kato nilkkaa. Kato vittu, se on muuten ihan turvoksissa. Ei mitään järkeä sun lähtee mukaan kävelee. Onhan se kyllä vähän turvoksia, ihan totta kyllä joo. Kyllä. Niin on, mutta ei se on. Se on nuppiluvaa. Vaellus jatkuu jyrkillä nousuilla kohti Punssivuorta. Mitähän tässä vielä tapahtuu? Maastossa varoitetaan villieläimistä. Petteri kertoo, että hänellä on retkeilyyn epäsopivat housut. Tänään vedetään. Oli vähän huono toi housuvalinta, kun oli hyvä pitun, tai niinku itselle kylmä ja muille. Niin näillä on tää joku sisällä. Petteri kuitenkin keksii nopeasti ratkaisun housuongelmaan. Retki voi taas jatkua. Laavulta Punssivuorelle on Linnuntietä noin 1,5 kilometrin matka. Retkikunta on käyttänyt tällä hetkellä retkeen noin 2,5 tuntia. Lopulta Punssivuori häämöttää horisontissa. Retkikunta saapuu Punssivuorelle noin 3 tunnin vaelluksen jälkeen. Väsymystä on havaittavissa. Ai vittu, hyvä dokumentointi. Eläkö se OP? Ei oo paljon kommentoinut. Kaikki hyvin. Tää on vähän kanki. Olla läsnä. Punssivuoren huippu. Vai menossa pelaa silloin aamulla yöllä?
On aika lähteä paluumatkalle kohti perusleiriä. Se oli hyvä. Mennäänkö mennä sitä köysiradalla? Joillekin nousu Punssivuorelle on tuonut hivenen piimää pohkeisiin. Tää nyt sitä kallioseinämää. Että nyt kohtaa alaspäin. Nyt mä tulen tuon muuten kerkkää. Petterin vammasta johtuen retkikunta on päättänyt palata perusleiriin merkittyjä polkuja ja teitä pitkin. Paluuretki kestää noin 25 minuuttia. Ja oli alkanut naureskelemaan. Siis onks tääkin majavan persereijän tekosia? Viimein kaikki on hyvin. Loppuretki onkin sitten leppoisaa leirielämää. Juu, hoitaja kyllä putos niille, kun se... Mä kyllä repensin. Mä en oo kyllä naurannut pitkään aikaan niin paljon. Ikävöimästä itseni yllätin. Poikavuosien kavereita kaipailin. Sitä yhtä hullua etenkin. Niistä ainoata, jonka kanssa tappelin. Ja sitä toista, joka kahvitunnilla kertoi nähneensä heinikossa kissapetoja. Mulla on tästä asti aikaa muutama lantti mammonaa, mielin määrin kahvia tupakkaa. Tästä asti aikaa sydän vastapuolillaan, mielin määrin kahvia tupakkaa.